Mun opettaja on mun oppi-isä 90-luvulta, Jouni Korhonen, vaatturimestari. Jouni oli ehkä suorasanaisin kaveri, kenet mä oon ikinä tavannut. Se sanoi kaiken ihan todella suoraan. Ja just sen takia ehkä sille, ja just sen takia ehkä sit tuli sellainen maine, että se on jotenkin semmoinen äkänen kaveri ja jotenkin jäykän oloinen, mutta se halusi vaan sanoa, että jos se tykkäsi jostain, se oli hyvä, jos ei, niin ei missään nimessä tätä. Kohtelias kuitenkin, äärimmäisen kohtelias, ihan viimeisen päälle herrasmies, mutta sitten ammatillisissa asioissa niin todella suorasanainen, mikä on tietysti ihan äärimmäisen hyvä. No siis Jouni oli mulle kuin toinen isä ja ihan varmasti meidän perheen läheisimpiä ystäviä. Ja mun koulu Jounin kanssa oli, se oli pitkä, siis se lähti siitä, että hän ei halunnut ottaa mua oppipojaksi, koska hän ei halunnut oppipoikaa ollenkaan, koska se oli sitä mieltä, että kaikki koulusta valmistuneet on tosi surkeita. Ja mun ja hänen maailman välillä oleva kuilu on aivan liian iso, että mä en pysty edes ymmärtämään sitä, että millä tasolla hän tällä hetkellä on. Ja mä voin katsoa sitä työtä ja mä ihailen sitä, mutta mä en käytännössä ymmärrä, että kuinka paljon verta, hikeä ja kyyneliä siihen on valutettu, että se työ on sen näköistä, kun se sillä hetkellä on. Se sanoo monesti sitä, että jos mä kysyin siltä, että miten pitäisikö tämän olla näin, niin se vastasi helposti, että no en tiedä, mä oon tehnyt tätä vasta 40 vuotta. Et siinä näki sen myös sen nöyryyden, mikä hänellä oli. Jouni on sellainen täydellinen esimerkki itämaisen filosofian sisältämästä käsityöläisestä, jolle täydellisyys on tie eikä päämäärä.